Sananlaskuissa sanotaan 11. luvussa jakeessa 13, että juorukellolta salaisuus karkaa, uskotulla ystävällä se on tallessa. Juorukellolta salaisuus karkaa, uskotulla ystävällä se on tallessa. Tämä kolahti tuossa sanan ääressä taannoin, että kannattaa tarkkaan miettiä, kenelle sanoo ja mitä sanoo. Että semmoiset tärkeät yksityiset asiat ei kovin karkaallisiin suuntiin, minne ei pitäisi. Niin meillä on tänään tuo 7. dogma tai uskon kappale, pyhään henkeen liittyvä, eli siirrytään kristologiasta pneumatologian puolelle. Ja tämä viekin meitä hyvin jännittävään maailmaan. Ja tämä on myöskin sellainen tämä pneumatologian osasto, että vaatii vähän jarruttamista, kun tähänkin, niin kuin näihin muihinkin opinkohtiin, on pakattu hirveästi sisälle tavaraa. En yritäkään pajatsoa tässä tyhjentää, mutta yritetään kuitenkin vähän pintaa syvemmältä tätä asiaa kuljetella. Aihe pyhästä hengestä on aivan erityisen haastava, ei vain älyllisesti, vaan kaikin tavoin. Sillä kolmiyhteinen Jumala on henki. Hän on aineeton, joka on kolminaisuuden kolmas, itsenäinen, oman tehtävänsä omaava, ajatteleva, kokeva, tunteva persona, jolla on rakkaus, järki ja vapaa tahto. Jumala on henki ja siksi niiden, jotka häntä rukoilevat, tulee rukoilla hengessä ja totuudessa, sanoo Kristus. Apostoli Jaakob kirjoittaa, kaikki hyvät asiat ja täydelliset lahjat tulevat ylhäältä, tähtien isältä. Hänen luonaan mikään ei muutu, siellä ei ole varjojen leikkiä. Tämä on Jaakobin kirje 1:17 ja Uusi testamentti 20:20 käännöksen mukaan. Pyhittäjä Gregorius teologi sanoo, että Jumalaa ei kosketa epävakaus tai muutos. Jumala on aina yhtä itsensä kanssa. Jumalan olemuksellinen todellisuus ei horju tai pompi johonkin suuntaan toisin kuin ihmisellä. Ja me ihmiset olemme kaiken aikaa muutoksessa ja usein olemme hyvin epävakaita. Tämähän me nähdään tässä maailmassa, kuinka ihminen on epävakaa ja oppii rähisemään ja sotimaan ja riitelemään keskenään. Ja ihminen on itsensä kanssakin hyvin epävakaa. Mutta pyhä Gregorius sanoo viitaten juuri tuohon Jaakobin kirjeen 1. lukuun jakeeseen 17, että Jumalaa ei kosketa epävakaus eikä muutos. Sen johdosta Jumala antaa aurinkonsa paistaa niin hyville kuin pahoille, vanhurskaille ja syntisille, mutta me ihmiset sen sijaan olemme usein sinkoamassa tulikiviä milloin kenenkin päälle. Kun me olemme pyhän hengen äärellä ja lähdetään tähän pneumatologian maailmaan,
niin olemme tilanteessa, vähän samantapaisessa tilanteessa kuin jos yrittäisimme jotenkin kuvailla vaikeasti hahmoteltavia ilmiöitä. Ja kuitenkin, jos noita ilmiöitä pitäisi jotenkin yrittää kuvata sanallisesti ja ikään kuin olemme mahdottomuuden äärellä, mutta kuitenkin jotenkin pitäisi yrittää kuvata, niin Pyhän Hengen äärellä olemme hyvin samantyyppisessä tilanteessa. Tässä on kuva, joka on varmasti ihan meille tuttu. Siinä on revontulet. Ihminen pystyy fysikaalisesti kyllä selittämään, mistä revontulet johtuu ja mitä tuolla avaruudessa tapahtuu ja mitä tuolla maapallon ylimmissä kerroksissa tapahtuu, että me näemme tämmöisen kauniin luonnon ilmiön, joskus todella erittäin mahtavan. Itse olen yhden kerran elämässäni nähnyt siis sellaisen, jossa koko taivas loisti eri väreissä ympäriinsä. Se ei ollut vain pieni säie jossakin, vaan koko taivas oli niin kuin tulessa. Ja jos tätä itse ilmiötä havaintona yrittää kuvata, niin on niin kuin sanallisesti, verbaalisesti, niin on aika vaikean haasteen äärellä. Miten kuvaat revontulia? Pyhän Hengen suhteen on jotakin samaa. Tai otetaan tässä tämä seuraava kuva. Mä laitan ihan YouTubea ja sosiaalista mediaa varten tämän tuosta näkymään nuo lähteet. Siinä on tuo oikealla oleva kuva, jossa on supernova-jäännös. Supernova merkitsee siis tähden räjähtämistä. Ja tällä on ihan oma nimi, joka näkyykin tuossa tuon tekstin ihan ylimmässä osassa on tuommoinen KAS-A lukee. Niin tuon supernova-jäännöksen virallinen nimi on siis KAS-A. Ja sitten tuo lopputeksti, mitä tuossa on, niin siinä on sitten, siellä on NASA ja ESA ja muita, jotka on tässä kuvausprojektissa ollut mukana. Siinä nähdään tuhoutunut tähti ja sen rakenne. Ja tämä KAS-A on syntynyt noin 340 vuotta sitten. Ja nämä kuvat on otettu useiden tuhansia valovuosien päästä. Ja niiden mittasuhteet on ihan siis käsittämättömiä, jota ei ainakaan minun pieni nuppi ei ymmärrä. Ja tässä on sitten käytetty röntgentekniikkaa ja infrapunaa ja mitähän kaikkea erityiskameroillahan tämä on otettu, tämä kuva. Ja nämä mittasuhteet on sitä luokkaa, saadaan vähän käsitystä, että halkasia on, se ilmastaan tuon ilmiön halkasia, joka siis meille näkyy tuolta todella kaukaa, niin se on halkasijaltaan siis valovuosien mittainen. Ja se usein laajenee, tämä räjähtäneen tähden jäänne, mikä siellä pörräilee, niin noin 1000 kilometrin sekuntin vauhtia. Nämä on ihan jotakin semmoisia, mitä ei pysty hahmottamaan. Mutta laitoin tämän niin kuin rinnalle tähän revontulten kanssa, että jos tämä supernova-jäännös, jos sitä pyrkisit kuvaamaan se, mitä nyt silmien edessä näet, niin ollaan pikkusen haastavan tilanteen äärellä. Ja Jumalan kolmannen persoonan Pyhän Hengen hahmottaminen ja sanottaminen on niin kuin vähintään yhtä haasteellista, ellei haasteellisempaa, kuin koittaa kuvata näitä ilmiöitä. Miten verbaalisesti selität revontulten leikin tai tuo
räjähtäneen tähden jäännökset, joka tuossa kuvassa näkyy. Sen vuoksi kirkko onkin vanhastaan käyttänyt paljon sitten symboliikkaa apuna. Symboliikkahan on kieli. Se tulee avuksi silloin, kun tekstuaalinen tai tämmöinen niin kuin verbaalinen asioiden kuvittaminen käy hankalaksi, niin silloin käytetään niin kuin symboliikkaa otetaan avuksi. Sillä voidaan jotenkin hahmottaa vähän, missä niin kuin mennään. Ja tässä nähdään seuraavaksi Pyhän Hengen vertauskuvia, joilla yritetään hahmottaa tätä perin vaikeasti hahmotettavaa asiaa. Joku vanhan kirkon isistä, nyt en osaa yhtäkkiä tässä sanoa, enkä muistakaan kuka heistä, mutta viisaasti määritteli teologiaa, että teologia on yritystä sanoittaa sanoittamatonta. Ja uskontunnustus tekee juuri tätä samaa. Jumalan mysteriota, pyhää kolminaisuutta yritetään sanoittaa, kun me ihmisraukat tarvitsemme kuitenkin sanoja ja jonkunlaista hahmottamisen kykyä näihin asioihin, voidaksemme tarttua Jumalan siihen hyvyyteen ja siihen kauneuteen, mitä hän on ja millä tavalla hän meitä rakastaa. Ensimmäinen Pyhän Hengen vertauskuva on vesi. Ja vedellä viitataan muun muassa kasteeseen, joka on uudesti syntymisen pesu. Ja 1. Korintolaiskirja 12 ja 13 puhuu muun muassa siitä, että me olemme yhdessä kastettuina, siis koko Kristuksen pyhä kirkko on yhdessä kastettu ja olemme saaneet juoda samaa henkeä. Huomatkaa, olemme saaneet juoda. Viittaa, vettähän me juomme. Äsken juotiin kahvia, mutta siinä on vettä myöskin. Ja Kristus itse puhuu siitä, että hänessä juoksee elävän veden virrat. Ja kirkko pyhittää vesiä. Ja vedellä on niin hyvin merkittävä asema kirkon elämässä, niin teologisesti kuin sitten ihan käytännöllisestikin. Ja vesihän on luomistyön yksi ihmeellisiä muotoja. Jos ihan ajatellaan vettä, että se voi ilmetä niin kuin ihan vetenä, jota me juomme tai johon me voimme sekoittaa jotakin aineita, vaikkapa nyt äsken mainittua kahvia tai teetä. Mutta vesi voi myöskin olla sitten lumena, jäänä, kaasun muodossa. Ja se on kuitenkin sitä yhteen samaa, mutta eri muodoissaan. Ja pyhästä hengestä onkin ehkä sen vuoksi käytetty tätä tietysti ensisijaisesti siksi, koska Kristus puhuu siitä, vertaa niin kuin hänessä oleva ja pyhän hengen elävyyttä veteen, mutta varmasti myöskin siksi käytetään, että vesi on tuttu elementti. Ja pitää muistaa myöskin se, että Jumalahan sitoutuu aineeseen. Meillähän suurin osa sakramentteja on aineellisia, ne on niin kuin näkyvää Jumalan armon toimintaa kirkossa ja meidän elämässämme. No sitten toinen Pyhän Hengen vertauskuva laitoin tuohon voitelun sakramentti. Eli niin kuin öljyä käytetään usein
Pyhän Hengen vertauskuvana meillähän kirkossa on voitelun sakramentti, jossa on siis mirhavoidetta, joka koostuu öljystä, viinistä ja hyvän tuoksuisista yrteistä. Ja niistä on keitetty sellainen paksu neste, joka tehdään yleensä patriarkaatissa. Siihen liittyy ihan oma tämmöinen liturginen toimitus. Ja sitten tuo mirhaseos jaetaan kyseisen patriarkaatin paikalliskirkoille. Ja tuota mirhavoidetta sitten käytetään, kun ihminen liittyy kirkkoon, joko kasteen yhteydessä tai sitten, jos henkilö on jo jossakin toisessa kirkossa kastettu, niin sitten kirkkoon liittymisen yhteydessä suoritetaan tuo voitelun sakramentti. Tuo mirhaseos kuvaa katoamatonta Pyhän Hengen sineettiä. Siksihän muun muassa me sanomme, kun kirkkoon liitetään, niin pappihan sanoo yhdessä seurakunnan kanssa voidellessaan Pyhän Hengen lahjan sineetti. Myös ikonien siunaamisessa piispa käyttää usein mirhavoidetta. Ja Jeesus, joka on Messias, vanhan testamentin lupaama Messias, hänestähän käytetään myös sanaa Kristus. Nämä molemmat sanat, sekä Messias että Kristus, molemmat tarkoittaa voideltua. Meidät siis mirhavoitelussa voidellaan hänen omaisuudekseen. Vanhassa liitossa kuninkaat, papit, profeetat ja tuomarit olivat Pyhän Hengen voitelemia. Ja Uudessa testamentissa puolestaan Uudessa liitossa, Kristuksessa, niin kaikki Jumalan lapset, jotka otetaan Kristuksen yhteyteen, kirkon yhteyteen, voidellaan. Voitelu ei ole enää harvojen ja valittujen, vaan se on kaikkien Kristuksen omien mahdollisuus saada. No sitten on seuraava Pyhän Hengen vertauskuva, tuli. Tuli on elämää Jumalassa. Profeetta Eliasta Siirakin kirjassa, sen 48. luku ja 1 sanoo, että profeetta Elia oli kuin tuli, ja jonka sana paloi kuin tulisoihtu. Se Siirakin kirja 48 ja 1. Ja hän, joka oli kuin tuli, Elian rukouksen voimasta, tuli iski taivaasta, ja Elian hengessä Baalin papit laitettiin sitten ojennukseen. Tämän samaisen Elian hengessä tuli myöskin Kristuksen edelläkävijä Johannes tähän maailmaan. Ja ei ihme, että jos hän toimi kerta Elian hengessä, josta sanottiin, että hän on tuli ja hänen sanansa paloi kuin tulisoihtu, niin myös edelläkävijä Johanneksella oli tuo sama henki. Hän muun muassa sanoi, että jo on kirves pantu puun juurelle. Ja hän kuulutti parannusta, katumusta, kääntymystä ja puhui hyvin kovia sanoja myös aikansa päättäjille ja suurikenkäisille. Helluntaina oli tuliset kielet
Ja ensimmäinen Tessalonikalaiskirjeen 5. luku muistuttaa uskovia, että älkää sammuttako Jumalan henkeä. Seuraava vertauskuva on valo ja myöskin pilvi. Nämä vuorottelevat Raamatussa. Muistamme evankeliumeista, että pilvestä kuului Isän ääni. Tämä on minun rakas poikani. Ja tulen patsas puolestaan johti kansaa vanhan liiton puolella erämaavaelluksen aikana. Kun Israelin kansa näki joko pilven patsaan tai tulen patsaan, niin he tiesivät, että Jumala on mukana. Yksi, itse asiassa 5. Pyhän hengen vertauskuva on sinetti. Jumalan hengen sinetti on painettu meihin. Raamatussa sanotaan Efesolaiskirjeen 1. luvussa ja sen 13. jakeessa näin, suora sitaatti. Kristukseen tekin nyt uskotte kuultuanne totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin. Hänen uskoessanne te myös olette saaneet luvatun pyhän hengen sinetiksenne. Seuraava vertauskuva on käsi ja sormi. Jeesus paransi sairaita usein laskemalla kätensä heidän päälleen. Samoin hän siunasi myös lapsia, niin kuin varmasti aikuisiakin, asettaessaan käden heidän päällensä. Pyhä henki annettiin varhaiskirkon aikana kätten päälle panemisen kautta. Sitten löytyy Raamatusta hyvin mielenkiintoinen yksityiskohta Luukkaan evankeliumin Luukas 11 jakeesta 20. Luukas 11 jakeesta 20. Jeesus itse sanoo, jos minä sitä vastoin ajan pahoja henkiä ihmisistä Jumalan sormella, silloinhan Jumalan valtakunta on jo tullut teidän luoksenne. Herra itse siis sanoo, että hän ajaa pahoja henkiä ihmisistä Jumalan sormella. Jumala myös antoi vanhan testamentin liiton lain taulut, jotka hän oli itse kirjoittanut sormellaan. Tästä kertoo 2. Mooseksen kirja 31. luku. Seuraava ja samalla viimeinen vertauskuva on kyyhkynen. Veden paisumuksessa Noa laski arkista kyyhkysen, joka palasi takaisin tuore öljypuun oksa nokassaan. Näin Noa tiesi, että veden paisumuksen aika on ohi
ja hän voi lähteä pois arkista. Kristuksen omassa kasteessa, kun hänen edelläkävijänsä kastaja Johannes hänet kastoi, Pyhä Henki laskeutui hänen päälleen kyyhkysen muodossa. Näitä vertauskuvia varmasti voisi olla muitakin, mutta otin nämä 7 nyt tähän esimerkiksi. Pyhä Henki. Johannes Damaskolainen, joka on kuollut vuonna 749, hän oli siis 700-luvun taitteen merkittävimpiä kirkkoisiä, hyvin kunnioitettu, oppinut isä. Hän syntyi Syyriassa, ja niin kuin tuo nimikin jo sanoo, Pyhä Johannes Damaskolainen. Hän sanoi, että poika on isän kuva. Ja Jeesushan itse opettaa, että kun opetuslapset kyselivät, että näytä meille isä, niin Jeesus sanoi, että joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Eli poika on siis isän kuva. Jeesuksessa, Kristuksessa me näemme taivaallisen isän. Ja Pyhä Johannes jatkaa, henki on pojan kuva. Eli Pyhä Henki aina viittaa Kristukseen, poikaan. Jumalan persoonat eivät todista itsestään, vaan he todistavat toisistaan. Tästä damaskolaisen näkemyksestä, joka tuossa valkokankaalla näkyy, niin siitä seurasi se, että sellainen hyvin kuuluisa teologi kuin Loski, hyvin arvostettu ortodoksinen teologi, hän kysyi, että jos kerta poika on isän kuva ja henki on pojan kuva, niin missä on Pyhän Hengen kuva? Kuka todistaa siitä Pyhän Hengen kuvasta? Ja otin mukaani erittäin upean teoksen, ortodoksinen tie, piispa Kallistus Warein kirjoittama teos, niin täällä Loski toteaa seuraavaa. Jumalan persoonat eivät korosta itseään, vaan toinen todistaa toisesta. Tästä syystä Pyhä Johannes Damaskolainen sanoi, että poika on isän kuva ja henki on pojan kuva. Tästä seuraa, että pyhän kolminaisuuden kolmas persoona on ainoa, jolla ei ole kuvansa missään muussa persoonassa. Pyhä Henki jää persoonana näkymättömäksi, kätketyksi. Ilmestyessäänkin hän salaa itsensä. Pyhä Henki on se kuninkaallinen voitelu, joka on Kristuksen ja kaikkien kristittyjen yllä. Kaikkien, jotka ovat kutsutut hallitsemaan tulevassa ajassa yhdessä hänen kanssaan. Silloin tuo
nyt vielä tuntematon Jumalan persona, jolla ei ole kuvaa missään muussa pyhän kolminaisuuden jäsenessä, ilmoittaa itsensä jumaloituneissa persoonissa, sillä pyhien paljous on oleva hänen kuvansa. Pyhän kolminaisuuden kolmas persoona, Pyhä Henki, hän ilmoittaa itsensä jumaloituneissa persoonissa. Pyhä Ireneus, joka on kuollut tuossa 190-200-luvun jossain siinä taitteessa, ihan tarkkaan hänen kuolinvuottaan ei tiedetä. Hän puhuu pojasta ja hengestä Jumalan Isän kahtena käteenä. Siis Kristus ja Pyhä Henki ovat Isän Jumalan kaksi kättä. Ne ovat toiminnassa jokaisessa luovassa ja pyhittävässä teossa, jossa taivaallinen Isä käyttää näitä molempia käsiä yhdessä. Tästä Jumalan kahden käden toiminnasta samaisessa ortodoksinen tieteoksessa, niin kallistus Ware antaa esimerkkejä. Nämä Jumalan kaksi kättä, Kristus ja Pyhä Henki, olivat mukana luomisessa. Psalmi 33:6, Herran sanalla ovat taivaat tehdyt, ja kaikki niiden joukot hänen suunsa hengellä. Myös inkarnaatio tapahtumassa, kun Kristus syntyy ihmiseksi, niin hyvän sanoman julistuksessa Isä lähettää Pyhän Hengen siunatun neitsen ylle, joka tulee raskaaksi alkaen kantaa kohdussaan iankaikkista poikaa. Hän puhuu Kristuksen kasteesta, jossa Pyhä kolminaisuus toimii. Isän ääni kuuluu taivaasta, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Ja samalla hetkellä Pyhä Henki kyyhkysen muodossa laskeutuu Isän tyköä lepäämään pojan ylle. Kristuksen kirkastumisen hetkessä tämäkin on trinitaarinen tapahtuma. Jossa myöskin on toiminnassa sekä Isä, Poika että Pyhä Henki. No sitten tullaan sellaiseen vähän vaikeaan kohtaan, johon pysähdymme hetkeksi aikaa, sillä tämä on oikeasti haastava paikka avata tässä. Tämä vaatisi ihan semmoisen jo, voisi sanoa, että oman seminaarissa tämä koko asia. Diokleian metropoliitta Kallistus Ware, joka on siis kirjoittanut muun muassa, ei ainoastaan, mutta muun muassa tämän kirjan Ortodoksinen tie, niin hän on avannut tuota niin sanottua Filioque-kiistaa, koska minun pieni pääni ei riitä tämän asian niin kuin, sanottamiseen sillä tavalla johdonmukaisesti, niin onneksi
pyörää ei tarvitse keksiä uudestaan, vaan on fiksumpia ihmisiä, jotka ovat näitä osanneet sanottaa, niin jotain otettavaa niin kuin saadaan, koska tämä liittyy tähän pyhän hengen äärellä olevaan asiaan. Tämä Kallistus Ware ortodoksinen tie kirjassaan kirjoittaa tästä asiasta seuraavalla tavalla. Kolminaisuuden ensimmäinen persoona. Jos joku haluaa tämän kotonaan lukea, jolla tämä teos on, niin tämä alkaa sivulta 50 ja otsikon alta persoonien ominaisuudet, josta tätä lainaan tätä tekstiä. Kolminaisuuden ensimmäinen persona, Jumala Isä, on jumaluuden lähde, kahden muun persoonan alkuperä, syy tai alkuperuste. Hän on ykseyden side noiden kolmen välillä. On yksi Jumala, koska on yksi Isä. Yhteys on Isä, josta ja johon persoonien järjestys johtaa. Näin Pyhä Gregorius teologi. Kallistus Ware jatkaa. Molemmat toiset persoonat määritellään sen perusteella, mikä niiden suhde Isään on. Poika on syntynyt Isästä ja henki, Pyhä Henki lähtee Isästä. Latinankielisessä lännessä on tavallisesti oltu sitä mieltä, että Pyhä Henki lähtee Isästä ja Pojasta. Ja sana filioque, suomeksi ja pojasta, on lisätty uskon tunnustuksen latinankielisiin tekstiin. Ortodoksinen kirkko ei pidä filioqueta ainoastaan luvattomana lisäyksenä, sillä se liitettiin uskon tunnustukseen ilman idän kristittyjen suostumusta, vaan ortodoksinen kirkko on myös sitä mieltä, että kaksinkertaisen lähtemisen oppi, jollaisena se yleisesti esitetään, on teologisesti epätäsmällinen ja hengellisen elämän kannalta vahingollinen. 300-luvun kreikkalaisten kirkkoisien mukaan, joita ortodoksin kirkko tähän päivän asti seuraa, Isä on jumaluuden ykseyden ainoa lähde ja perusta. Jos pojastakin tehdään Isän tavoin lähde, joko yksin tai yhdessä Isän kanssa, on olemassa vaara, että me sekoitamme persoonien erityiset tunnusmerkit. Kolminaisuuden toinen persoona on Jumalan poika, hänen sanansa eli logos. Kun näin puhumme Jumalasta poikana ja isänä, niin siihen välittömästi sisältyy keskinäisen rakkauden liike, johon jo edellä viittasimme. Se merkitsee, että oletamme, että iankaikkisuudesta lähtien Jumala itse poikana, pojalle ominaisella kuuliaisuudella ja rakkaudella antaa Isälle takaisin sen olemisen, jonka Isä Isälle ominaisella itsensä antamisella ikuisesti synnyttää hänessä. Isä ilmaistaan meille pojassa ja pojan kautta. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Johannes 14 jae 6. Juuri poika syntyi ihmisenä maailmaan neitseestä. Mariasta Betlehemin kaupungissa. Mutta Jumalan sana eli logoksena
hän on myös toiminut jo ennen inkarnaatiota. Hän on se järjestyksen ja tarkoituksen periaate, joka on läsnä kaikissa asioissa ja joka vetää ne Jumalan yhteyteen ja niin luo maailmankaikkeudesta kosmoksen, sopusointuisen ja yhtenäisen kokonaisuuden. Luoja Logos on pannut kuhunkin luotuun olioon oman sisäisen logoksensa, eli sen sisäisen periaatteen, joka tekee tuosta oliosta nimenomaisesti oman itsensä. Ja samalla vetää ja johtaa tuota oliota Jumalaa kohti. Meidän tehtävämme ihmisinä, ammatin harjoittajina tai käsityöläisinä on havaita tämä kussakin asiassa oleva logos ja saattaa se ilmeiseksi. Me emme yritä hallita sitä, vaan olla yhteistyössä sen kanssa. Kolmas persoona on Pyhä Henki, Jumalan tuuli tai henkäys. Kun tunnustamme, etteivät hienoimmatkaan luokittelut ole riittävän hyviä, me voimme sanoa, että henki on Jumala meidän sisimmässämme. Poika on Jumala meidän kanssamme. Isä on Jumala meidän yläpuolellamme, tuon puoleisuudessa. Ja kuten poika osoittaa meille isän, samoin henki osoittaa meille pojan, tehden hänet meille läsnä olevaksi. Kuitenkin suhde on molemminpuolinen. Henki tekee pojan läsnä olevaksi meille, mutta poika lähettää meille hengen. Huomaamme, että on olemassa ero hengen iankaikkisuudessa tapahtuman lähtemisen ja hänen ajassa tapahtuvan lähtemisensä välillä. Henki lähetetään maailmaan ajassa pojan kautta, mutta mitä hänen alkuperänsä pyhän kolminaisuuden ikuisessa elämässä tulee, henki lähtee yksin isästä. Luonehtien kutakin kolmea persoonaa, Synesius kyreneläinen kirjoittaa, sitten suora sitaatti häneltä. Terve isä, pojan lähde. Poika, isän kuva. Isä, perusta, jolla poika seisoo. Poika, isän sinetti. Isä, pojan voima. Poika, isän kauneus. Kaikkein puhtain henki, isän ja pojan välinen side. Lähetä, oi Kristus, sinun henkesi, lähetä Isä minun sieluuni. Pehmeänä kuivaksi kovettunut sydämeni tässä kasteessa, parhaassa kaikista lahjoistasi. Ja sitten hän vielä jatkaa, siirryn sivulle 150 vielä pieni sitaatti tähän Filikueen liittyen. Mutta sana, jota käytetään kuvaamaan hengen iankaikkista suhdetta Isään, lähteminen, ei välitä mitään määrättyä tai selväpiirteistä ajatusta. Se on kuin pyhä hieroglyyfi, joka viittaa salaisuuteen, jota ei vielä ole paljastettu. Käsite ilmaisee, että hengen ja isän välinen suhde ei ole sama kuin pojan ja isän välinen. Mutta mikä tuon eron täsmällinen luonne voisi olla, sitä meille ei kerrota. Tämä on väistämätöntä,
sillä Pyhän Hengen toimintaa ei voi määritellä sanallisesti. Se on elettävä ja koettava suoraan. Mutta huolimatta tästä Pyhän Hengen salatusta ominaisuudesta ortodoksinen traditio opettaa hänestä empimättä kaksi asiaa. Ensinnäkin henki on persoona. Hän ei ole pelkkä Jumalan henkäys, ei pelkästään jokin tunnoton voima, vaan yksi pyhän kolminaisuuden kolmesta iankaikkisesta persoonasta. Huolimatta hänen kaikessa ilmeisestä vetäytymisestään, me voimme siis astua hänen kanssaan henkilökohtaiseen minä-sinä-suhteeseen, ja niin me teemmekin. Toiseksi henki on pyhän kolminaisuuden kolmantena jäsenenä samanarvoinen ja yhtä iankaikkinen molempien toisten kanssa. Hän ei ole vain toisinto, joka on niistä riippuvainen, ei myöskään välittäjä, jota he käyttävät. Yksi tärkeimmistä syistä, miksi ortodoksinen kirkko hylkää latinalaisen filioque-lisäyksen uskon tunnustukseen, kuten myös lännen kirkon opetuksen hengen kaksinkertaisesta lähtemisestä, mikä on tuon lisäyksen takana, on juuri meidän pelkomme siitä, että tällainen opetus saattaisi johtaa ihmiset ajattelemaan, että Pyhä Henki ei olekaan persoona, ja että hänen asemansa kolminaisuudessa olisi toisille persoonille alistettu. Näin siis kallistus Ware tästä varsin haasteellisesta ja vaikeasta asiasta, tästä filioque-kiistasta. Ja tämän asian äärellä on teologista pohdintaa käyty ihan meidän päivinämme. Tämä on erityisesti myöskin tiedostettu katolisen kirkon puolella. Itselläni on kotona hyvin paljon katolista kirjallisuutta ja yksi hyvin merkittävä arvostamani teos on Paavi Johannes Paavali II toimittama katolisen kirkon katekismus, ja siellä muun muassa Pyhään Henkeen liittyen hän mainitsee tästä kiistakysymyksestä, eli tästä asiasta ollaan hyvin tarkasti tietoisia siellä puolella. No, jos haluaa historiallista taustaa tähän filioque-kiistaan liittyen, joka on varsin monimutkainen ja siihen liittyy myös paljon väärinkäsityksiä ja monia asioita, niin tuossa on alhaalla ehkä heikosti näkyy, mutta siellä on taustaa tähän kiistaan liittyen zasona.net-sivulla. Siellä on tämmöinen kuin filioque-kysymyksen merkitys, semmoinen artikkeli löytyy, missä isä Raimo Sissonen on kääntänyt tähän liittyen olevaa tekstiä suomen kielelle. Korostettakoon tässä myös, että 1960-luvulla on purettu nämä tästä riidasta tai tästä kärjistymästä, joka 1054 ajoi Itä-Englannin kirkko erikseen, niin ne on niin kuin ne kirkon kiroukset, jotka silloin myöskin langitettiin, niin ne on purettu. Ja syvä lämmin yhteys on katolisen ortodoksen kirkon suhteen olemassa siitä lähtien.
Ja sillä sektorilla tapahtuu paljon, että yhteyshän ei tarkoita vielä täyttä ykseyttä, mutta sitä kohti toivottavasti mennään ja teologiset myllyt, ei vain tällä sektorilla, vaan monessa muussa kysymyksessä vielä käyvät. Ja toivon itse, että päästäisiin tähän yhteyteen vielä kenties joskus takaisin.